Vaikuttaisi siltä, että se saattaisi toimia. Tuukkaan liike. Pitääkö se mutteri laittaa kiinni että sinne päälle, että se pysyy jotenkin se aika niin voimakkaasti lyötössä? Että... Mä laitan, en laita rikkaa. Se ei mene. Laitetaanko se ihan kiinni vasta? Tiettääkö sitä? Tulee ainakin se mutterin varsi tota... sitten vähän rassattua. Että se... Noinhan se perjää. Se meni tonne toi. Toi meni siihen hyvä. Kokonaan kiinni, kun saadaan se tuohon. Se potkii niin kovaa toi tota. Ja tässä voi olla induktiivisia piikkejä, että kannattaa olla varoja. Täällä on tota arvovieraille penkkiä. Se on 12 volttia ihan ehdoton maksimi, mitä tonne laittaa. Niin. Vähän ylemmäs vielä. Joo.